Ohjelman nimi on Heikelä ja Koskelo 23 minuuttia. Herrasmiesmäisen sävykäs ohjelma, joka rikkoo kaiken mihin koskee samalla kun erittää internetin täyteen porvariston hillittyä charmia eläimellisissä pitoisuuksissa. Orpolapsena nurkassa järsii kuivaa korppua Jussi Heikelä, huutolaispoikana Arto Koskelo. Tänään on käteistä, kuten tiedämme. Me puhutaan yliaanikoneiden paluusta. Matkustaja liikenteeseen Concorde Lax, siitä on 18 vuotta aikaa, mutta nyt uusi toivo on herännyt. Tämä läppä. Ja sitten sen lisäksi Tanska, jossa on tehty yhteistuumin eri puolueiden kesken päätös, että otetaan nämä woke-arvot ja heitetään ne hiuksista vittuun. Joo, toi on erittäin mielenkiintoinen käänne. Tanska on nyt jonkinlainen soihdunkantaja näissä shifteissä, mitä tuntuisi olevan tulossa ehkä laajemmaltikin länsimaissa. Muuten tuo yliäänikoneen paluu, niin onko se nyt niin kuin paluu menneisyyteen? No, paluu tulevaisuuteen pikemminkin, koska aina pitää mennä lujempaa, sä ymmärrät. Et vaikka tässä on ollut tällainen vähän hiljasta viime aikoina, Concordelle hän kävi ikävästi, silloin me muistetaan, mitä tapahtui, kun se nousi sieltä Charles de Gaullein lentokentältä yhtenä tulimerenä, niin sen jälkeen on ollut vähän koistista. Haluaisinko me nautiskella jotain snackipähkinöitä tähän alkuun, vai mennäänkö suoraan itse asiaan? Joo, siis ehdottomasti snackipähkinät. Ja ensinnäkin huhkajille rutkasti onnea tänään. Kello 16 Venäjän kaatoa. Todellakin, kaatakaa Venäjä. Ja hei, tähän väliin, jos tykkäät tästä sisällöstä, niin vinkkaa kaverille, sitä arvostetaan. Se olisi kiva. Mutta nyt mä ajattelin aloittaa tällaisella, tämä on nyt ehkä aika klassinen Helsingin Sanomista otettu juttu, mutta tämä kuuluu enemmänkin tällaiseen hullumaailman osastoon. Amerikkalainen kalastaja Michael Packard nimittäin yllättyi, kun hän oli sukeltamassa Cape Codin rannikolla. Mitäs tuli saaliksi? Joku sammutti valot. Hän yhtäkkiä oli pimeässä. Hän sukelsi ja oli pimeässä. Arvaa, mitä oli tapahtunut. Hän sokeutui. Ikävä invaliditeetti loppuelämäksi ja silmät puhki, joku aikalla purasi ne siitä. Ei. Hän joutui ryhävalaan suuhun. Ei. Joo. Näin tietää kertoo homma. Kaikki oli mennyt yhtäkkiä pimeäksi. Ja sitten hän oli päätellyt, että hän ei ole ainakaan hain suussa, koska mihinkään ei satu. Kukaan ei yritä järsiääntä. Ja Packard ei tuntenut mitään kipua, mutta lopulta toi valas sylkäsi hänet ulos, kun totesi, että ei saa nielastua kerralla. Mulla on semmoinen veikkaus, että tässä on nyt sellainen klassinen asetelma, missä Jumala ja saatana on vähän niin kuin kilpailet keskenään. Okei. Okay. Niin kuin Raamatussa, onko se Jobin posti vai mikä se homma nyt onkaan, missä joku joutuu valaan vatsaan ja sitten tulee hyppikuppa ja heinäsirkat ja koko perhe kuolee. Sitten lopuksi paljastuu, että se joku läppä. Joku raamatullinen sävyhän tässä saattaa olla. No niin. Kenties, mutta puolen minuutin ajan hän on ollut ryhävalan kirassa. Miten itsellä kuumotuksena, niin kuinka studiksessa olisit itse? No siis mä en tiedä, että ryhävalashan on petokala. Okei. Okay. Eikä tarvitse tulla korjaamaan, että mikä se on. Eikö se vedä planktonia? Niin, eikö se ole lisäkäs. Ihan sama. Se on petokala, jolla on terävät hampaat, joten mä oon hämmästynyt siitä, että tämä mies on selvinnyt tästä hyökkäyksestä hengeltä. Niin. Olisikohan se ryhävalas, jos tiedät, että sen jäljellä sun auton renkaan, niin reagoinut samalla tavalla, ei helvetti. Mitä mä taas teen, onko mä kännissä ja sitten sylkäsee sen pois. Joo. Et varmaan tappamistarkoitusta ei nyt kuitenkaan sitten ole ollut tällä rauhallisella luontoon. No asiantuntijat veikkailee täällä, että hän on ahmaissut vahingossa miehen etsiessään ravintoa. No varmaan tiedät, että pitää syödä aamusta iltaan, mitä niin tiedät, 1000 kiloa planktonia päivässä, joo, niin kai sä nyt silloin vähän imuroit niin kuin kaiken about, mitä sä löydät. No kyllä näin, mutta tällainen vaan nyt sattui silmään tuossa, että aika yllättävä käänne sukellusreissulle. Luonto on ihmeellinen. Niin on. Se on. Kyllä, Arto. Mennäänkö se sitten yliäänikoneiden maailmaan? Siis, tämä nyt aihe, mistä mä en tiedä Hölkäsen pöläystä, mutta Concorde mä muistan. Joo. Ja sitten tosiaan se loppui sen takia, että se oli liian kallista. Oli tosi kivaa lentää nopeasti New Yorkin ja Lontoon ja Pariisin väliä. Mm-hmm. Mutta se oli kai sitten jotenkin vaan, niinku, se ei vaan oikeasti se yhtälö lopulta sitten toiminut. Niin, se maksoi kuitenkin ykkösluokan lipun hinnan, tuhansia dollareita per ylitys. Ja sitten siitä ei oikein tuntunut olevan niinku vastaavaa hyötyä. No nyt on sillä lailla, että täällä kehitellään Boom Technologies-yhtiön toimesta
1,7-kertaista äänen nopeutta kulkevia vehkeitä. Onko se vielä nopeampi kuin Concorde? Vissiin, koska mä en muista, mikä oli Concorden Mach-kerroin, mutta ton kun kääntää kilometreiksi tunnissa, niin se on vähän yli 2000 kilsaa tunnissa. Ihan haipakkaa. Oh. Onko tässä joku teknologinen läpimurto, joka nyt mahdollistaa koneiden kehittymisen? Tästä tekniikasta ei tämä artikkeli nyt hirveästi kerro, että mikä, mutta jos katsotaan havainnekuvia, täällä muun muassa United Airlines on sen verran ollut aktiivinen, että tähän on mallinnettu tällainen taiteellinen näkemys siitä, miltä näyttää. Niin se on aika helvetin suipon näköinen. Tuo näyttää joltain semmoiseltä, tiedätkö, mikä se kala on, jolla on tuollainen terävä nokka. Eikö se ole miekko? Joku mikäliä makrilli, mutta kuitenkin mä oon nähnyt luontofilmissä ihan ton näköisen kalan. Erittäin virtaviivainen ilmestys. Mä en tiedä, mahtuuko tuonne sitten kuitenkaan ihan hirveästi jengiä kyytiin? Niin, niin siis 88 kappaletta kuorma. Okei, no se on yllättävän iso. Joo. Niin tässä on akvariosta tuttu kala myös, siis tämä piikkisilmä, jos muistat sen madon, mikä siellä on pohjassa, sellainen kirjava. se on virtaviivainen. Ei, no on se nyt aika se virtaviivainen. Se on se, mikä se kultakala syö, niin kuin valas Packardin. Kyllä. No United Airlines on nyt sitten tehnyt kesäkuun alussa sopimuksen 15 ääntä nopeavan Overture-matkustajakoneen ostamisesta tältä kyseiseltä yhtiöltä, tältä Boom Technologies. 15 kappaletta näitä koneita. Nyt mun ensimmäinen ajatus, kun mä kuulen tämän jutun, on se, että on jo helvetti aikakin. Mm-hmm. Kun miettii, että kuinka suuri läpimurto se oli, kun saatiin Commercial Airlines sitten suihkumoottorit käyttöön, synnytti kokonaisen uuden elämän tavan, niin sitten onkin ollut helvetti hiljasta tässä niin kuin monta vuosikymmentä. Totta kai toi polttoainetehokkuus on kasvanut ja teknologia on kehittynyt, mutta niinku suurimmat läpimurrot on niinku luokkaa sitä, että nyt sitä ohjaamossa tai matkustamossa saadaan säädettyä miljoonilla erilaisilla värisävyillä näitä. Joo. Ja vähän tiedät, se desibelit tullut alaspäin. Tiedät, se kosmeettisia muutoksia, semmoista todellista leiskautusta, joka siirtäisi meidät niinku tulevaisuuteen, niin ei ole näkynyt. Olisiko tämä se? Ehkä ei tämäkään vielä ole se, koska tässähän nyt paskapuoli on siinä. Et jos, mä laskin tuon nopeasti nyt suunnilleen, että jos Helsingistä lentäisi New Yorkiin tuolla koneella ja se painaisi koko ajan sitä maksiminopeutta, mitä se ei tietenkään tee, kun siinä on nousut ja laskut ja muut. Mutta se pelkkä niinku teoreettinen lentoaika, jos Helsingistä New Yorkiin on ilmateitse 6600 kilometriä, niin se on se 3 tuntia vähän rapiat siitä, kun lasketaan ihan suoraan. Se ei ole riittävän nopea. Lähdetään nyt siitä, että ei se, mä olen samaa mieltä. Kiertoradalle nousevat koneet, joita ne kanssa suunnittelee. Näitä avaruusbisneksestä irronneita tyyppejä, joilla on startuppeja, jos mietitään sitten kuitenkin ihan perinteistä lentämistä uusiksi, niin niillä pääsisi kuulemma sitten Lontoosta Tokioon tunnissa. Et kun sä niinku ensin niinku, ponkaset sinne puhutaan, hei. Painottomaan tilaan liki. Wow. Tiedätkö, sinne missä ei ole happea, niin kuin avaruudeksi sitä kai kutsutaan, niin sitten sä vaan annat se planeetta niin pyörii ja singahdat siihen suuntaan, niin katsotaan, sä oot perillä ennen kuin sä huomaatkaan. Ai, okei, niin joo. Ei se kai ihan noin nopeasti pörssissä planeetta. No kyllä, sinne pyörii. Se on tosi nopea. Okay. Niin, mä odotan, että tiedätkö, ennen kuin fuusioenergia saadaan valjastettua ihmiskunnan käyttöön, niin pitää nyt tulla sellainen konetyyppi, jolla pääsee tunnissa oikeasti Tokioon. Mutta mitäs me tehdään nyt sitten näille lentokenttämuodollisuuksille? Katsos, kun paskapuolihan tässä on nyt se, että me ymmärretään molemmat, että jos me lennetään tästä nyt tunnissa Tokioon. Okei, Tokio tunnissa, se on houkutteleva ajatus. Mutta esimerkiksi 3 tuntia New Yorkiin, tai otetaan nousut, laskut, sekoilut, lähestymiset, eikä koko ajan vedetään urku auki, 4 tuntia. 4 tuntia Helsingistä New Yorkiin. Jumalauta, Kuopiossa ehtii samassa ajassa ainakin melkein. Niin todellakin, ja mitä Kuopio on New Yorkiin verrattuna, tai siis toisinpäin. Ja sitten miettii sitä, että kun nykyään niin kuin kaiken maailman turvatoimiin menee ihan älyttömän paljon enemmän aikaa, kun 70-luvulla sä sait kävellä dynamiittipaketin kanssa suoraan koneeseen, pistit röökiksi vaan ja 15 minsa lähdit lentoon. Niin sitten kaikkien kenkäpommimiesten ja muiden myötä, niin sitten on tullut sellainen härdeli, että se itse lähteminen ja sitten se etenkin Yhdysvalloissa, kun sä yrität siihen maahan päästä vaan vierailemaan, niin se jonottaminen ja se koko red tape, byrokratia, niin se on tavallaan aika ikävä ajatus, että päästään hirveän nopeasti pisteestä A pisteeseen B, mutta sitten ne esivalmistelut ja loppuhommat siellä niin viekin sitten 80% ajasta. Tässä on sellainen klassinen armeijan sanonta, että siinä tulee kiire odottamaan. Eli mennään ensin maailmanlopun kyytiä sinne perille ja sen jälkeen seistää siinä samassa jonossa kuin kaikki muutkin immigrationiin ja sitten holiday only, siinä todistellaan. Joo, koska tämä on niin kuin täysin totta, että paskamainen puoli muutenkin
on nämä lentokenttämuodollisuudet, että mitä se nyt menee. Sun pitää nykyään Amerikan lennolle mennä se, onko se suositellaan niin kuin 2,5 tuntia, 3 tuntia etukäteen, että saadaan varmasti kaikki niin kuin hinkattu kondikseen. No, mutta todella varmaan tiedät, että niin kuin luodaan jotain etuoikeuksia ja ohituskaistoja, jos sä ostat tuohon lipun, niin kato, sua ei koske kuolevaisten säännöt. Mutta sitten mä mietin sitä, että kun sä tiedät, että kaikista maailman päästöistä 105% tulee yksittäisten länsimaalaisten ihmisten lentomatkustuksesta. Joo. Okei, murto-osa, hyvin pieni. Mutta joka tapauksessa, onko toi ekologisempi kuin nykyiset koneet, vai onko tämä nyt sellainen, mikä kohtaa vastustusta siksi, että se onkin kaikkea muuta? Se on hyvä, että sä otit tämän puheeksi, koska nythän suuri visio tässä on se, että tullaan yhdeksi luonnon kanssa ja otetaan niin kuin luonto huomioon, boarding passeja ei ole enää paperisena, vaan ne on digitaalisena. No, mutta ei, toihan on hyvä. Tämä säästää luontoa, hei. Ja sitten jos heittää euron johonkin hiilikompensaatio-hommaan, niin eikö se ole sillä hoidettu? Sitten ne kasvattaa jonkun puun siitä ja hei, forget about it. Jos älkää kertoko mulle, missä se puu on, ei kiinnosta. Ostan tässä omaa tuntoa, enkä mitään helvetin puita. Kyllä sä ymmärrät. Sä ymmärrät enemmän kuin hyvin. Mutta joo, siinäpä se. Siinä ne ympäristöystävälliset tekijät tässä asiassa. Mutta paskamaista on se, että näistä kuuluu aika monen metelin näistä vehkeistä. Sitten tämä äänivallin murtaminen, siihen liittyy tiettyä mystiikkaa, se käsittääkseni on aika heläys, kun siitä päästään yli. Ja varsinkin matalalla, jos näitä koneita lennetään, niin sehän alkaa vituttaa jengiä. Joo, jos köyhät katsoo maan pinnalta, ne ei kestä, kun joku rikkoo äänivallin ylhäällä. Se pitää kestä. Ja plus sitten se runko, niin kuin tuossakin näytin kuvaa äsken, niin se menee aika sellaiseksi suppuseksi se touhusia sisällä, että se jengi, joka nyt on porsastellut tosiaan vaikka Lontoon New York välillä 6 tuntia koneessa ja syöneet posliinilta, niin nythän ei joutu olemaan paljon soukemmin siellä. Niin, se yksityiskone voi edelleen olla parempi, koska harva ihminen on niin kiireinen, tosi jotkut on, niin. Mutta se voi edelleen olla, että ei tavallaan niin kuin ratkaise tavallisen keskiluokan ei. Vitutusta. Ei tavallaan siitä irrallinen ilmiö. Joo. Mutta täällä Helsingin Sanomien kyyninen arvio on, että hinta vaikuttaa, että se mikä on lisännyt lentoliikennettä aivan helvetisti on se, että lentojen hinnat on tullut alas. Ne on tullut alas vuosikymmeniä aina tähän covidiin asti, niin se on lisännyt liikennettä. Sitten taas se, että sä pääset nopeammin jonnekin, niin onko sillä ollut sitten niinku kilinen vitun merkitys? Niin, siinä menee kuitenkin aina se päivä siinä matkustamisessa. Siis vaikka se menisit kuin lähelle, niin sä huomaat, että miten tähän menee aina näin paljon aikaa. Ja sitten varmaan seuraava läpimurto on tuo ilmailuliikenteen sähköistyminen. Nyt oli just joku startuppi myynyt 1000 semmoista pienkonetta isoille firmoille Yhdysvalloissa ja Briteissä. Ja he todella aikoo ottaa sähköisen liikenteen käyttöön. Niin sitten kun tällä hetkellä aurinkosähköllä saadaan tuotettua halvempaa sähköä kuin koskaan ihmiskunnan historiassa, kun ne hommat tehostuu, niin yhtäkkiä sitä energiaa on vaan niin kuin ihan järjettömän paljon saatavilla. Joo. Ja se on halpaa, niin toi lentäminen ei tule loppuun, se on ihan varma. Niin. Se menee vaan pahemmaksi. Sitten kun yksi tuommoinen räjähtää... Pahemmaksi vai paremmaksi? Niin. Sitten kun yksi tuommoinen räjähtää, niin sitten ruvetaan sanomaan, että Hindenburg, Titanic, come on. Joo. Ja viimeisiä siis se mitä hän, ne jotka muistaa Concorden vielä, niin siinähän oli sellainen tilanne, että jotain hän iskeytyi kiitoradasta, kun se nousi tosiaan Pariisin lentokentältä tämä kone, jotakin, joku metalli whatever osu. Ja kun ne siivet on täällä bensaa ja Concordessa, ne siivet on tietysti massiiviset, niin sieltä alkoi saman tien sitten suihkumaan tuli liaskaa. Niin sekin oli tällainen niin kuin mekaaninen, niin kuin helvetin paska tsägätyyppinen juttu. Ja mitä helvettiä siellä kiitoradalla on ylipäänsä jotain metalliromuja, jotka voi sieltä sinkoutua. Perusranskalainen homma. Niin. No niin, ja moninaiset oli läpät silloin, mutta. Jäädä odottaa. Ehkä United Airlines tarjoilee meillekin jossain vaiheessa kyyteä. Siirrytään sitten Tanskan suuntaan, nimittäin sä tiedät, että Tanskan maalla on jotain mätää. Se mätä on se, että heidän sosiaalidemokraattinsa ovat oikeistolaisempia kuin Suomen perussuomalaiset. Siellä on sellainen meininki, mikä poikkeaa nyt merkittävästi esimerkiksi Ruotsista, Norjasta ja Suomesta, jotka edelleen ovat aika pitkälti siinä edellisessä shiftissä kiinni. Onko se se pilven poltto siellä Kristianiassa vai mikä heitä nyt riivaa sitä? Mä oikein tiedän, mutta se on selvää, että tämä ei ole vasemmisto-oikeistokysymys, vaan heillä on nyt niin kuin tosi tiukka maahanmuuttopolitiikka ja Suomessa ihmetellään kansanedustajia, että onko tanskalaiset seonneet ja näin edelleen. He haluavat nyt ottaa kontrolliin vaan sen koko ilmiön
seuraavina vuosikymmeninä. Hauska juttu, siis jos sanon loppu. Niin. Tuntuu, että siellä on sellainen niin kuin jännä oikeistolainen politiikka noussut, ja se on yllättävää, että SDP sitä ajaa. Mielenkiintoista on myös se, että jos me muistellaan original Midtjylland Postenin tietty sarjakuva, missä oli laitettu pommi päähineeseen ja siitä sitten, no, puhuttiin vuosia siis siitä jutusta. Ja sitten kuitenkin Tanskassa puolustettiin aika pitkälle sitä sananvapausasiaa ja muuta, niin se on hassu juttu nyt tässä mielipideilmastossa, mikä nykyään on meilläkin varsin vahvasti läsnä, niin tanskalaiset saattaisi edelleen olla puolustamassa tätä niin kuin, heidän mahdollisuuttaan pilkata profettaa. Ja tota mä itse asiassa tarkoitin sillä shiftillä, koska Suomessa on sitten oltu aika oudolla tavalla rähmällä, että on sanottu, että älkää nyt provosoiko niitä terroristeja, että sitä saa mitä tilaa. Tavallaan on heitetty lapsi pesuveden mukana, eli länsimainen vapaus, sananvapaus, ilmaisuvapaus, oikeus pilkata myös asioita, jotka jotkut ihmiset pitää pyhinä. Mm-hmm. Niin Suomessa ollaan oltu aika rähmällä tämän asian suhteen. Tanskalaiset on ottanut ihan uuden linjan. Ja nyt uusi esimerkki siitä, millä tavalla Tanskassa ajatellaan asiat uusiksi, on se, että Tanskan parlamentti isojen puolueiden yhteenliittymänä on julkaissut ilmoituksen, joka pyrkii hillitsemään politiikan naamioimista tieteeksi, eli niin sanottua aktivismitiedettä. Mielenkiintoista. Ja mitäköhän tätä mennätään valvoa, jos heitetään sellainen asia kuin esimerkiksi tämä ilmastonmuutos. Niin se ilmastonmuutos keskustelussa on vähän niin kuin nihkeetä aina se, että on mahdotonta nähdä, mihin loppuu tieteellinen todistustaakka ja missä alkaa henkilön tavallaan poliittinen maailmankuva, että se ei vaan halua, että on yksittäisiä ihmisiä, jotka lentää yliäänikoneilla, koska se ei reilua muita kohtaan. Ja missä vaiheessa se on puhtaasti sitä, että ilmasto lämpenee tämän tiedehomman mukaan? No, tätä on nähty siis humanistisessa ja sosiaalitieteessä jonkin verran. Mm-hmm. Ja nimenomaan toi asetelma, missä jää epäselväksi, että millä agendalla tätä tutkimusta nyt, tätä tietoa tuotetaan. Joo. Ja tästä ollaan mekin puhuttu tässä ohjelmassa, ja se on ollut ilmeistä, että tällainen pohjavirtaus on ollut näkyvillä, mutta se on kielletty. On sanottu, että tiede on pyhää, tiede on vapaata, tiede ei koskaan voi olla poliittista ja näin. Niin, se on ihan bullshit. Mutta tuohon, mitä sä sanoit, että miten sitä voidaan valvoa, niin sitä ei tarvitse valvoa, nimittäin tässä ei ole kyse laista, vaan tässä on ilmoitus, eli yhteinen tahtotila demokratian huipulta. Halutaan, että yliopistot itse suorittavat sellaista valvontaa, että he vähän tsekkaa, että mitä siellä niin kuin tieteen nimissä pupataan ulos. Joo. Ja tietenkin sitten akateemiset piirit Tanskassa on aivan polttaneet hihansa, ovat sitä mieltä, että nyt yritetään hyökätä tieteen vapauden kimppuun, eli valtio yrittää kieltää tekemästä sellaista tiedettä, mutta tästä ei kuulemma ole kyse. Vaan kyse on siitä, että taistellaan ylenpalttista aktivismia tietyissä humanistisissa ja sosiaalitieteellisissä tutkimusympäristöissä vastaan. Erittäin jees. Eli tavallaan, mitä mä tänään on se, että on nostettu kissa pöydälle ja sanottu, että me ollaan nyt vähän havaittu, että tämmöistä omituista siirtymää tietynlaisiin vasemmistolaisiin tulkintoihin on ollut havaittavissa akatemian sisällä ja voidaan todeta, että 20 vuodessa tietynlainen tutkimustraditio on vallannut alaa. Puhutaan niin kuin Vogue-agendasta. Mm-hmm. Niin se, että tanskalaiset nyt yhdessä ääneen sanovat, että he tunnistavat tämän ilmiön ja pitävät sitä epätoivottuna, niin se on itse asiassa isompi asia kuin heti ensimmäiseksi ajattelisi. Se ei ole vain yksittäinen ääneenlausunto. Kyllä, koska nyt niin aika useille ihmiselle on epäselvää, että mikä itse asiassa on poliittinen näkemys ja mikä on jonkun näköinen niin kuin uusi länsimaalainen kulttuuri, jossa pitää niin kuin tehdä asiat itsestäänselvyytenä. Koska se ei välttämättä heti hahmotu. Että jos ajattelet, että Black Lives Matter on myös poliittinen liikehdintä, vaikka siinä joku voisi ajatella, että no tämä on yli niin kuin oikeista vasemmiston rajojen ja totta kai niin kuin rasismia pitää taistella vastaan kaikkialla. Ja kyseistä liikettä on kritisoitu muun muassa siitä, että se on kasvattanut rotujännitteitä. Mm. Eli se pyrkimyksessään tehdä antirasistista työtä ja tehdä maailmasta paremman paikan, niin tuleekin heittäneeksi bensaa liekkeihin. No, tämä, mitä jotkut sanoo. Niin tässä on vähän niin kuin nähtävissä samaa, että kun tehdään identiteettipolitiikkaa, niin asetetaan vastakkain esimerkiksi miehet ja naiset tai heterot ja seksuaalivähemmistöt tai tummaihoiset ja vaaliaihoiset ihmiset. Niin sä voit aina sanoa edustavasi jotain ylevää periaatetta, jotain sellaista päämäärää. Mm-hmm. Mutta käytännössä se päämäärä on vähän niin kuin utopia, että sä voit koska tahansa sanoa, että teen niin kuin minä sanon, niin sinä pelastut ja pääset paratiisiin. Meidän pitää arvioida niitä keinoja ja minkälaista jälkeä niistä keinoista tulee.
jos me huomataan, että esimerkiksi tällainen ideologia, jossa uskotaan, että luomalla tällaisia jännitteitä, niin saadaankin yhtäkkiä luotua parempi maailma. Ja meidän täytyy katsoa, että se sellainen bensan heittäminen liekkiin tai joidenkin jännitteiden synnyttäminen, niin millä tavalla se vaikuttaa reaalitodellisuudessa lyhyellä ja pitkällä aikavälillä. Ja tätä analyysiä ei ole haluttu tehdä. Ja mun mielestä Suomessa tämä on edelleen tabuaihe. Ei koskaan saisi sanoa. Mä oon itse siis valtiotieteellisestä tiedekunnasta valmistunut. Ja totta kai siellä on aina ollut poliittisia sävyjä. Joo. 70-luvulla oltiin ihan punaisia. Mm-hmm. Nimenomaan sosialisteja ja näin edelleen. Ja silloin kun mä olin siellä, niin nämä poliittiset jutut oli jossain poissa näkyvillä. Mutta että se traditio on esimerkiksi poliittisissa tieteissä, sosiaalitieteissä, humanistisissa tieteissä, että se tieteen tekeminen politisoituu. Niin se traditio on, se on nähty jo aikaisemmin. Niin miten se nyt olisi mahdollista, että me oltaisiin tällä hetkellä immuuneja sille? Joo. Aika hyvä statementti. Okei, no mitäs tässä nyt seuraa? Tanska tekee tämän ekana. Seuraaksi muut Tanskaa tässä mallissa? Aika hyvä kysymys. Se onkin mielenkiintoista. Tämä liittyy just vahvasti tähän mun mielestä tähän niin kuin isoon paradigmaan, siis tällaiseen isoon aikamme henkeen, joka on ollut viimeiset vuosikymmenet tietynlainen, jos esimerkiksi Ruotsi on hyvä esimerkki. On ollut ajatus, että on ihmisoikeusrikkomus, jos ei rajoja avata. Ja sitä aika ponnekkaasti sitten rakennettu sitä linnaa, missä tällaiset ajatukset on hegemonisia, eli hallitsevia. Niin nyt yhtäkkiä Tanska on ottanut sitten jyrkän käännöksen poispäin tästä ajattelusta. Ja vielä ei kyllä pysty sanomaan, että onko Tanska nyt tässä niin kuin luopion asemassa, joka menee ihan omia teitään. Vai käykö tässä silleen, että he on vaan seuraavassa kurvissa vähän edellä muita. Mm-hmm. Ja pikkuhiljaa me huomataan, että Ruotsi ja sitten kun Ruotsi, niin myös Suomi seuraa perässä. Jolloin me voitaisiin nähdä tässä sellainen iso sivun kääntö poliittisessa ilmapiirissä, missä tietynlaiset 60-luvun radikalismin jatkumot vaihtuisi ehkä jollain uudella tavalla ajatella. Mielenkiintoinen. Jos miettii Tanskaa tästä näin, niin heillä on aika radikaaleja juttuja, noin niin kuin muutenkin, ehkä meidänkin näkökulmasta. Esimerkiksi verotus on siis niin kuin mielisairasta, jopa niin kuin meidän näkökulmasta. Et joskus ajelin parikymppisenä Tanskan ympäri autolla ja sitten jossain Aarhusissa baarissa paikallisen ukon kanssa, niin sitten oli silleen, että hän on öljynporauslautalla töissä, että tuo Pohjanmerellä. Että hän on, veroprosentti on 72. Nätti. Tiedät, okei. Tuo on aika paljon. Mutta 28% rahasta jää käteen. Niin mutta se muuten, mikä unohtuu usein, että tuollaiset veroprosentit oli Yhdysvalloissakin ihan täyttä totta, muistaakseni 60-luvulla. Myös Suomessa verotus on ollut merkittävästi korkeampaa. Tässäkin on kyse isosta shiftistä, että Reagan lähti laskemaan veroja, ja nyt se Yhdysvallat, joka me tunnetaan, on itse asiassa aika nuori. Onko se ollut niin kuin noin isoja? Merkittäviä. Erittäin korkeita. Okei, niin se tulee tietysti monesta eri osista, kun on niin kuin ja välillä, että se sivu kääntyy. Onko tämä nyt se sivun kääntö, jota me seurataan? Toivottavasti. Koska kuningas on kuollut kauan aikaan kuningas.